Mä aina muistan jossain safarissa, kun mentiin lodgiin illaksi ja vanhat kims kysyivät, ai sä ajat safarit, millä sä ajat, kun se on Mercedesellä ja Mercedes-Benzillä, niin oikein niin kuin, kyllä sillä niin kuin toinen kaiku on tuolla maailmalla ihan kuin millään muulla automerkillä. Se oli iso, mutta iso auto ja semmoinen vähän amerikkalaismallinen aja. Mä olin aika kotona niin sen kanssa, kun mä olin isän autoa aikana, niin tuolla tuonut kylki edellä ja hänellä aina oli niitä Amerikan autoja. Niin, ja se niin iso poikkeus. Oikeastaan mä ajoin sitä hirveän hyvin. Ja. Mutta se oli mukavaa aikaa. Se oli semmoinen tosi kova karakteri, tämä Vaxenberg, tallepäällikkö. Mä tulin hyvin sen, hänen kanssaan toimeen ja hän oli mahdoton veikko tekee päätöksiä. Et siinä ei aidat kyllä, niin ne poljettiin alas aina, kun tarvittiin. Mä muistan, kun ne lähti esimerkiksi norsulurannikkoa ensimmäistä kertaa voittamaan, niin Vaxenberg itse ajoi, hän on ennen ajanut myös rataa jossain määrin, niin otti lehdistön tuota Stuttgartin lentokentän lähelle johonkin ja ajoi itse semmoisen näytösajon ja lippasi yhden niistä kilpa-autoista lehdistön edessä. Hän vierailleista aika paljon ja oli itsekin ajanut aikoinaan, mutta tietenkin safarikin, kun se on pitkä kilpailu. Ensimmäisen päivänä mehtalla, jolla mulla oli vaikeuksia, mä joudin aika hyvin, mutta joku 10-15 minuuttia ja tultiin sen Saiselin suorille, jotka niin kuin vähän kääntyi. Ja sitä ennen hän oli saanut radiolla tietää, että mä johdan. Niin. Ja meillä oli radio rikki autossa, niin se ei voinut puhua mulle helikopterista suoraan, mutta hän yritti, että mä ajasin sitten rauhallisesti, niin ajoi helikopterin rinnalle ja alkoi näyttää ottaa iisisti. Ja se auto kulki 230, kun mä sain 220, niin alkoi helikopteri jäämään. Sinne se jäi heiluttelee sitten. Että. Se oli aikamoinen päätös lähteä sellaiseen talliin, joka ei ollut oikeastaan koskaan menestyksellisesti kilpailu. Ja kaikki oli niin kuin uutta, oli turbomoottorit ja nelivedot ja rengasmerkit ja iskuvaimentajamerkit. Ja kaikki oli niin kuin uutta. Kyllä se kova haaste oli. Ennen kaikkea mä ajattelin silloin, että kyllä mä todella typerä on, jos se osoittautuu niin hyväksi. Ja sitten mulle on tarjottu ja mä menen mukaan siihen. Silloin oli Stockmar, oli joka sai mut siihen projektiin mukaan. Hän oli kilpailupuolen päällikkö ja hänellä oli paljon muita asioita menossa myöskin. Hän ei kerinyt niin päiväkohtaisesti siihen mukaan. Mutta siellä oli myöskin sitten Kottu Linski, joka oli niin päivittäin niiden kanssa tekemässä. Mä ajoin vielä täyttä sarjaa, että mä en kerinyt olla. Ja hän pani siihen vähän vauhtia. Ja sitten kun Treaser tuli sinne toukokuussa 80 tallipäälliksi, niin se homma muuttui kerralla, koska niin se oli koko päivä hommaa sitten ja siitä alettiin mennä eteenpäin kovempaa. Minä olisi halunnut Röölin sinne silloin 81, mutta hän ei uskaltanut lähteä. Ja sitten niin se jäi Michel Mouton, niin tuli sitten siihen mukaan. Ja tyypillisen tapoja. Mä muistan aina, kun mä Michelin ensimmäisen kerran tapasin, niin hän kysyi, että meinaatteko te palkata hänet naisena vai rallikuljettajana. Ja hän sanoi rallikuljettajana, että hän tulee mukaan. Että jos et ole sanonut naisena, niin hän ei olisi tullut. La seconde, il faut trop forcer pour venir, et la troisième, elle rentre pas bien. Mä olin tehnyt 80-81 kahden vuoden sopimuksen niiden kanssa sen takia, ettei ne tykkää, että mä tuun vaan ottaa rahat testistä ja muusta, että mä niin kuin löin itteni kiinni siihen. Mutta kuitenkin oltiin sitten sovittu, että 80 syksyllä, että jos kaikki näyttää, että siitä ei tule mitään, niin sitten vapautetaan molemmin puolin. Ja. Niin. Thank you.
Siellä oli siitä mukava myöskin, että mukava talli myöskin, että mä olin yhteydessä ihan korkeampaan johtoon, tehtaan johtoon. Että siellä sai niin kuin ajatukset hyvin äkkiä lävitse ja ainakin sai ne niin kuin heidän tietoisuuteen, jotka päättää. Stig on ollut semmoinen yksinäinen susi Saabillakin ja tehnyt omat hommansa. Niin se tiedon kulku oli niin yksipuolista, että se oikein hämäski välillä. Tallikaverina mä en vieläkin täytyy sanoa niin korkeat pisteet niin kuin antaisi, jos me verrataan Valdekoodiin, joka oli aikaisemmin ruotsalainen, joka oli huippukaveri ja 100-prosenttisesti tehtiin yhteistyötä ja muuta. Monesti kävi kilpailuskin sillä lailla, että kun hän oli tehnyt testejä, että näki kun auto tipautettiin alas ja mä lähdin ajamaan, että Stigin nostettiin uudestaan ylös. Että sitten pantiin vasta ne renkaat, mitkä oli todettu parhaaksi, että ei se ollut hyvä. Kaksi meni ihan autojen hajomisiin kyllä. Ja sitten siinä tuntuu paineet kasvavan, sitä yrittää enemmän ja niitä tulee niitä vastoinkäymisiä enemmän. Ja 23 tietenkin paineet oli vielä kovemmat. Siellä oli Lanssia niin kuin pahimpina vastustajina ja Rööli oli ajamassa Alaini Lanssia ja sitten Stig ja Michela jo Audilla. Kyllä siinä niin kilpailu riitti ihan täysin. Ja Portugalin jälkeen jo näytti, että se menee mahdottoman hyvin, mutta sitten tuli takapakki. Korsikas keskeytettiin ja Kreikka piti voittaa, niin jättivät takalukuna oki, niin että se lähti irti ja öljylauhduttajat mukana. Mielestäni se niin kuin ratkesi ennen Eraaseen, koska niin Eraaseen ei enää Rööli tullut, joka oli siinä niin kuin kärkkymässä. Se niin kuin helpotti sitten, että se ajaminenkaan ei ollut enää sitä Eraaseessa.